Jag har den nästan som inte har för er. Mamma Lili, jo. Stop. Miten saa listantaa? Ihan lisää. Näetkö kukaan vielä isomman metsän? Tiedätkö mitä? Mähän tapasin metsässä semmoisen vähän aika sitten. Teidän metsässä? En vaan me oltiin mökillä, mökillä Padasjoella ja mä olin Kapulaan lenkillä. 10 minuutin päästä tajuttoman saarella. Joo. Ihan vähän lähdettiin nopeasti ja se koiralla haukkaa.